Kirja ei kerro minusta, mutta se kertoo kylläkin mun yrityksestä selvittää sukusalaisuutta. Mun vaarin isän nimi oli myös Antti Järvi. Ja hän kuului näihin tämmöisiin harvoihin suomalaisiin, jotka talvisodan jälkeen jäivät luovutettuun Karjalaan. Eli jäivät kotiinsa silloin, kun lähes kaikki muut suomalaiset lähti evakkoon. Ja tämä on ollut semmoinen asia, mistä meidän perheessä ei ole puhuttu. Hänestä vaiettiin sodan jälkeen ja perhe ei enää koskaan nähnyt häntä, eli hän katosi Neuvostoliittoon. Mutta sitten jälkipolvia on alkanut askarruttaa, mitä hänelle tapahtui. Tämä kirja itse asiassa sai alkunsa siitä, kun mun setä soitti mulle ja pyysi mua selvittämään Antin kohtaloa. Ja se, että miksi hän jäi sinne ja mitä hänelle tapahtui, on ollut meidän niin kuin suvussa semmoinen mysteeri. Ja silloin kun mä olin lapsi, niin mun isä kertoi mulle, että hän loikkasi toisen naisen vuoksi. Mutta nyt kun mä aloin tekemään tätä kirjaa aiheesta, niin mä tajusin, että sekin on ollut vain ikään kuin yksi tarina, jolla sitä tapahtunutta on yritetty selittää, koska se on tuntunut niin käsittämättömältä siinä ajassa ja häpeälliseltä siinä ajassa. Eli Antti Järvi, mun iso isä, tavallaan loikkasi, mutta toisin kuin 20- ja 30-luvulla ihmiset, suomalaiset, loikkasi Neuvostoliittoon, niin hän loikkasi jäämällä kotiinsa. Hän asui Lahdenpohjassa Laatokan Karjalassa ja jostain syystä päätti jäädä sinne, kun muu perhe lähti evakkoon. Ja tämä tavallaan on yritys selvittää sitä, että miksi näin kävi ja mitä hänelle tapahtui. Tämän kirjan tekemisessä yksi ongelma alussa oli se, että kaikesta oli vähän niin kuin vaiettu. Että meidän suvussa, perheessä Antista oli vaiettu. Mutta sitten toisaalta ikään kuin suomalaisessa historian kirjoituksessa on myös vaiettu ihmisistä, jotka eivät lähteneet evakkoon ja jäivät sinne alueelle. Ja se aihe on sellainen, mitä ei ole tutkittu Suomessa ollenkaan. Että tavallaan et tiedetään kyllä, että tällaisia ihmisiä on ollut ja joissain kirjoissa se saatetaan mainita, mutta esimerkiksi heidän lukumääränsä ei tiedetä tai ei tiedetä tarkalleen jotain, mitä heille on käynyt. Ja usein on ajateltu vähän siis sillä tavalla, että ne, jotka jäi, olivat vanhuksia tai sitten mielenterveysongelmaisia ja ikään kuin tällaista. Että he ovat jääneet ikään kuin sen vuoksi, että eivät jostain syystä kyenneet lähtemään. Mutta tuossa alkuun pääsemisessä auttoi se, että Antin puolisolla Sannalla, hän oli säilyttänyt semmoista pientä pahvilaatikkoa, jossa oli pieni nippu kirjeitä ja valokuvia, ja ikään kuin niitä tutkimalla alkoi avautua tavallaan se, että mitä silloin keväällä 1940 tapahtui, ja sitten toisaalta keiden muiden henkilöiden kanssa Antti oli sinne kotipitäjänsä jäänyt. Mä sain kysymykseen vastauksen sikäli, että mä tiedän, minne Antti vietiin ja missä Antti kuoli, ja mä pääsin itsekin käymään siinä kaupungissa kirjaprojektin aikana, mutta sikäli vastauksen en ehkä saanut kysymystä, että kun Antti on kadonnut myös niin kuin meidän perheessä, että tavallaan tiedostan kyllä, että se on ollut silloin valtava häpeä sodan jälkeen, ja sen takia varmaan niin kuin perheenjäsenet eivät ole tästä asiaa puhuneet, mutta että tämmöinen tietynlainen epämääräisyys, mikä siihen katoamiseen on liittynyt ja ikään kuin sen hinta ja paino on sellainen asia, mikä niin kuin, mitä on niin kuin miettinyt kirjailijassa paljon, mutta mikä jää myös tavallaan auki. Et se ei ole sillä tavalla tavatonta, että meillä Suomessa on käyty niin kuin sisällissota ja talvisota ja jatkosota ja 20- ja 30-luvulla monesta perheestä loikkasi ihmisiä Neuvostoliittoon. Et meillä on tavallaan monissa perheissä ja suvuissa on traumoja, jotka on niin kuin varmaan periytynyt näihin päiviin saakka, ja sitten toisaalta on myös sitten henkilöitä varmaan kaikissa perheissä, joista on vaiettu syystä tai toisesta. Mun piti tätä kirjaa varten käydä Venäjällä, koska muuten tämä kirja ei olisi valmistunut, ja mä kävin siellä noin 2 kuukautta sen jälkeen, kun sota oli syttynyt. Vierailin muun muassa sillä alueella, minkä Suomi aikoinaan luovutti Neuvostoliitolle,
Ja sieltä on jäänyt mieleen erityisesti yksi taksikuski, joka kertoi sitä, että maailmansodan jälkeen hänen perheensä tuli sinne alueella, mistä taas minun perhe lähti pois, Valko-Venäjältä. Ja että hänellä on ikään kuin aina opetettu koulussa, että saksalaiset oli ne, jotka poltti sen heidän kotiseutunsa maan tasalle ja ikään kuin tekivät julmuuksia siellä. Ja sitten hän kertoi meille ikään kuin tämmöisenä yllättävänä asiana, että hiljattain oli uutisoitu sitä, että asialla olivatkin olleet ukrainaiset joukot, eivätkä saksalaiset. Ja se jotenkin kiteytti tavallaan jotenkin sen, koska hän oli siinä niin kuin hyvin tosissaan siinä, mitä hän kertoi, niin kiteytti tavallaan sen, että millaisen ikään kuin manipulaatio kohteeksi venäläiset ovat ikään kuin joutuneet tässä vuosien varrella ja miten heitä on ikään kuin koulittu tätä sotaa varten jo vuosia aikaisemmin. Ja tietenkin tuommoinen totuuden muuntelu tuntuu tosi kylmäävältä, että tässä kirjassa esiintyy monenlaista totuuden muuntelua, että sitä tapahtuu perheissä ja sitä tapahtuu yhteiskunnissa ja pahimmillaan sillä totuuden muuntelulla on tosi hirvittävät seuraukset.